Teollisen ikkunatuotannon juuret ulottuvat Lammilla 40 vuoden päähän. Nykyisin Lammin ikkuna Oy työllistää 80 rakennuspuusepän teollisuuden ammattilaista. He suunnittelevat, valmistavat ja toteuttavat korkealaatuisia ja viimeisteltyjä ikkuna- ja oviratkaisuja. Lammin ovet valmistaa sisaryritys Virepuu Kangasniemellä. Lammin ikkunat ja ovet Markku Holta. Hyvää päivää. Niin, sitä vartenhan me oikeastaan täällä ollaan, että me toimitellaan asiakkaalle ikkunoita, että siinä mielessä soitte aivan oikeaan paikkaan. Lammin ikkunoiden ja ovien tavoite on tarjota rakentajille ja remontoijille parhaat mahdolliset ikkunat ja ovet jokaiseen tarpeeseen ja tilanteeseen. Toiminta on sujuvaa ja huippuunsa hiottua. Ilman osaavia ja asialleen omistautuneita ihmisiä ei kuitenkaan hienoimmillakaan koneilla tai parhailla raaka-aineilla päästä puusta pitkään. Henkilöstö edustaa alan johtavaa kokemusta ja ammattitaitoa. Jatkuva koulutus ja kehitystyö varmistavat osaltaan tasalaatuisen ja aikataulujen mukaiset toimitukset. Lammin ikkunoiden ja ovien valmistuksessa käytetään alan edistyksellisintä tekniikkaa ja uusinta konekantaa. Nykyaikainen valmistustekniikka mahdollistaa sarjatuotannon lisäksi joustavat ja yksilölliset ratkaisut jokaiseen kohteeseen. Lammin ikkunat valmistetaan tilaustyönä asiakkaan toiveiden mukaan, viimeistä yksityiskohtaa myöden. Mitat, mallit, ruudutus ja pintakäsittely ovat yksilöllisesti valittavissa. Lammilla valmistetut ikkunat ovat saaneet tukevan jalansijan myös Venäjän vaativilla markkinoilla. Lammin ikkunat ja ovet ovat Venäjällä alan halutuin suomalainen tuotemerkki. Lammin ikkunat ja ovet ovat puolueettomissa testeissä osoittaneet täyttävänsä rakentamisen ja remontoinnin tiukimmatkin vaatimukset. Kantahämäläinen innovatiivisuus ja tuotekehitys on luonut uuden mittapuun ikkunoiden energiatehokkuudelle. Tämän todistaa Kanta-Hämeen InnoSuomin palkittu Lammin Watti Eco -energiaikkuna, jonka energiatehokkuus on Suomessa markkinoiden paras. Toimiva jälleenmyyntiverkosto varmistaa Lammin asiakkaiden tyytyväisyyden. Lammin oma myynti- ja asennusketju Ikkunaykköset tarjoaa rakentajan ja remontoijan käyttöön asiantuntijan, jonka avulla hoituu sopivien vaihtoehtojen valinta, toimitus sekä asentaminen suunnittelusta laadukkaaseen lopputulokseen. Lammin Ikkuna Oy menestyy uskomalla omaan tekemiseensä. Se noudattaa kaikessa toiminnassaan tinkimätöntä laatuajattelua. Ammattitaitonsa, asenteensa ja kokemuksensa ansiosta yritys pystyy vastaamaan tämän päivän rakentamisen ja remontoinnin vaatimuksiin. Lammin ikkunat ja ovet ovat arjen luksusta.